kulttuurituottaja. Kyseessä on titteli, joka kuulostaa hienolta ja saattaa parhaimmillaan pitää sisällään hyvinkin moninaisia tehtäviä ja ominaisuuksia. Voi myös olla, että kulttuurituottajilta vaaditaan tiettyjä luonteenpiirteitä. Olennaisin asia tuottajuudessa on tietynlainen tämmöinen epävarmuuden sietokyky ja joustavuus. Pitää tulla toimeen kaikkien ihmisten kanssa ja pitää olla valmis toimimaan kaikenlaisissa olosuhteissa. Hyvät hermot ja semmoista luovuutta ja organisointikykyä, mutta tärkein on myös tässä asiassa on se nöyryys. No ajatellaan, esimerkiksi otetaan festarit, että sitähän ei ole olemassa ilman, että sitä joku tuottaisi. Eli kaikki sinne, mitä siellä festareilla tapahtuu, että jonkun täytyy hommata sinne ne bajamajat ja jonkun täytyy hommata ne artistit sinne ja järjestää se kaikki muukin, mitä siinä on. On osattava pitää niin kuin asioita käsissään ja naruja käsissään. Minkähänlaisissa paikoissa naruista kiinni pitelyä harjoitellaan ja valmistumisen jälkeen toteutetaan? Speed Promotion Agencyllä johdon assistenttina. Tai periaatteessa se onkin SK Festivals Seinäjoella. Täällä nyt järjestetään sitten kesän aikana useampia eri tapahtumia. Yksi tämmöinen tunnetuin varmasti jokaiselle suomalaiselle on Kalajoen juhannusfestivaalit, mitä on sitten muun muassa täällä järjestämässä. Heinäkuusta alkaen Fremantle Medialle Idolsiin tuotantoharjoittelijaksi. No, syksyllä aloitan sitten tuottajana täällä Mikkelin teatterissa. Ohjelmapalveluosuuskunta Oodi tuottaa ohjelmapalveluja ja niitä meillä on 5 eri tuotantoryhmässä, eli teatteri, tanssi, musiikki, tapahtumatuotanto ja visuaalinen tuotantoryhmä. On harjoittelua Campus TV:llä, on tapahtumia, joita opiskelijat ihan silleen ominpäinsäkin tekevät, tehdasklubia ja on sitten MAMkin omia kampusfestareita ja Scoop Rockia Mamokilla. Mikkelin ammattikorkeakoulun kulttuurituotannon koulutusohjelma on erittäin suosittu. 4-vuotista taivalta ei tarvitse kuluttaa pelkästään koulun penkillä, sillä suuri osa opinnoista voidaan kytkeä suoraan käytäntöön. Meidän opiskelija voi tehdä jossakin tietyssä organisaatiossa töitä, tuottajuuteen liittyviä töitä, ja hän ikään kuin siinä työtä tehdessänsä suorittaa opintoja. Yhdessä oppilaitoksen ja organisaation kanssa sovitaan, että mitkä on ne tavallaan ne minkäkin opintojakson suoritteet. Eikä pelkästään Oodissa, vaan muutenkin tässä nyt on suuntaus sellainen, että yhä enemmän voisi suorittaa opintoja tälleen työelämälähtöisesti. Sitten tietysti projektit on yksi. Kulttuurituottajatutkinnon voi suorittaa niin päiväopintoina kuin aikuisopiskelijanakin. Aikuisopinnot on kuitenkin tavallaan, siis se painottuu niin siihen, että mitä sinä itse teet, ja sä teet paljon, siis se on semmoista omaehtoista opiskelua, aika paljon tiedon hakemista ja muuta. Että työelämäänhän sä valmistut ja opiskelet niin kuin itseäsi varten. Mun mielestä meidän koulu painottaa paljon tapahtuman tuottamiseen. Ja ison televisiotapahtuman, missä mäkin olen näissä mukana ollut Euroviisut, niin sehän on iso tapahtuma. Ja samahan on Aidos, se on projektiluontoinen kuitenkin. Ja kyllä se tarjoaa sinänsä valmiudet niin kuin tällaisen media-alan tuottamiseen tai tällaisen televisiotuotannon tekemiseen. Et samanlaisia järjestelyasioita ne on kuitenkin. No, ehkä just se monipuolisuus, ja sitten sitä mun mielestä pyritään kehittämään koko ajan. Et siellä on niinku semmoinen noususuhdanne, eli se ei ole jämähtänyt paikoilleen, ja siellä on pätevät ammattilaiset sitten meitä opettamassa olleet. Ja mä tykkään, että siellä on semmoinen hyvä meininki. Siellä on hyviä tyyppejä. Tässä oli lyhyt tutustuminen kulttuurituottajuuteen. Jos mielenkiintosi heräsi, pistä paperit syksyn yhteishaussa tulemaan meille tänne Mikkeliin.